Mä tuun tässä alustuksessa tosiaan puhumaan vähän erilaisista näkökulmasta. Mä puhun enemmän kuin teologian ja papin näkökulmasta, tämmöisestä ikään kuin sielunhoidollisesta näkökulmasta. Ja mulla on tässä siinä mielessä vähän erilainen tapa hahmottaa tätä käsite, että mä erotan toisistaan sen katumustunteen ja toisaalta sitten tämmöiset katumukseen liittyvät teot, jotka että olen katuminen aktiivisena verbinä viittaa johonkin tekoihin, jotka voi olla tahdon tekoja tai ulkoisia tekoja. Ja ei niin välttämättä, että ne on tietenkin yhteydessä toisiinsa, mutta mä hahmotan sen enemmän niin, että katumus ei ole pelkästään tunnetila, vaan se on ikään kuin sielun tila, joka ilmenee yleensä myös tunteena, mutta sitten sen tulisi myös sitten näkyä tekoina, tahtoina siinä kääntymyksenä. Minulla on tässä alustuksessa kolme semmoista pääkysymyksiä. Ensimmäinen on se, että mitä katumuksella ja katumisella tarkoitetaan tämmöisessä kristillisessä teologisessa kontekstissa. Ja sitten toinen, että millaista sitten on hyvä katuminen ja hyvä katumus. Ja viimeiseksi, miten sellaista hyvää katumusta voitaisiin edesauttaa itsessä ja muissa. Siitä ensimmäistä, että mitä katumus nyt sitten oikeastaan on, mitä mä sillä tarkoitan, kun puhun tämmöistä kristillisestä näkökulmasta, niin mä sanoisin, että katumus on rakkauden teko tai rakkauden motivoima teko. Tämä on ehkä vähän yllättävä tapa hahmottaa se, koska mä en tosiaan lähde siitä tunnekysymyksestä ensisijaisesti, mutta tämä on semmoinen tapa ymmärtää katumus, joka on ainakin katolisessa perinteessä hyvin vahva ja oleellinen. Eli jos ajatellaan ihmisten välisiä suhteita ja sitä, että joku loukkaa toista vaikka jollain valheella tai epäkohtiolla käyttäytymisellä tai petoksella, niin se, että on todellista katumusta sitä tekoa kohtaan siihen liittyen, niin sen tulisi johtua rakkaudesta sitä toista ihmistä kohtaan. Vasta silloin se on todellista katumusta. Et silloin, jos se on pelkästään pelon motivoimaa, eli sitä vaikka rangaistuksen pelon motivoimaa, niin silloin mä sanon tässä, että se henkilö ei varsinaisesti kadu sitä, että se on kohdellut sitä toista ihmistä näin, vaan sitä vaan harmittaa se, että se on jäänyt siitä kiinni tai jotain vastaavaa. Ja vastaavasti sitten ihmisen ja Jumalan välillä varsinkin sanottaisiin, että vasta silloin on todellista katumusta, kun me haluttaisiin, että joku ei oltaisi tehty jotain asiaa, kun motiivin on rakkaus Jumalaa kohtaan. Katolisessa perinteessä on tapana erottaa toisistaan täydellinen ja epätäydellinen katumus. Ja se on sellainen erottelu, joka usein ymmärretään väärin, että täydellinen olisi sitä, että olisi hirveän vahvoja tunteita. Se liittyy tähän, kun katumus yleensä ymmärretään ensin niin kuin tunneasiana. Ja sitten epätäydellinen katumus olisi sellaista niin kuin tunteetonta. Mutta sillä erottelulla ei tässä meidän traditiossa tarkoiteta sitä, että onko erityisiä tunteita, vaan sitä, että mikä se motiivi on. Eli katumus on epätäydellistä silloin, kun se motiivina on vaikka pelko, ja se on täydellistä silloin, kun se motiivina on rakkaus. No, tähän liittyy sitten se asia, että kristillisessä perinteessä, erityisesti tässä katolisessa, jota mä parhaiten tunnen ja edustan, niin sanotaan, että oikea katuminen on mahdollista vain Jumalan avulla, vain Jumalan armon avulla. Se on kyllä yllättävä väite, koska kyllähän me usein voidaan ihan aidostikin katua ja pyytää anteeksi ilman että me oltaisiin tietoisia, että Jumala meissä nyt jotain tekee. Mutta siinä on taustalla sellainen ajatus, että Jumala itse on rakkaus ja me tarvitaan sitä jumalallista olemusta tai vaikutusta meissä, jotta meissä on todella rakkauden motivoima, halu parempaan. No tästä, että se on mahdollista vain Jumalan avulla, niin tullaan siihen, että mikä rooli sitten voi olla esimerkiksi erilaisilla katumusteoilla. Ja on yksi sellainen keskiaikainen tarina, joka ei ole mikään tosi tarina, vaan enemmän sellainen opetuksellinen tarina. Espanjalainen kuningas Alfonso Viisas semmoisessa kirjassa, jossa on erilaisia tämmöisiä opetustarinoja, kertoo sellaista miehestä, joka teki jonkun rikoksen ja
sitten katui sitä ja meni ripittäytymään ja sitten sai katumusteoksi täyttää tietyn lasin vedellä. Sitten se meni, mä ajattelin, että no, tämähän on helppo katumusteko, että meni joen rantaan ja yritti täyttää sen lasin, mutta se lasi oli sellainen erikoinen, että se vesi ei pysynyt siellä. Sitten se yritti mennä jonnekin muualle, johonkin lähteelle ja täyttää sen, mutta se vesi vaan valui pois. Ja sitten se alkoi tulla epätoivoiseksi ja alkoi itkeä. Ja sitten kun se itki, niin sen kyynelet valui sinne lasiin ja sitten se lasi täyttyi. Ja, eli ne pysyi siellä. Se on vähän hassu tarina, mutta siinä on niin kuin taustalla se ajatus, että ihmisen pitää nöyrtyä, jotta se voi todella aidosti katua jotain syntiä. Ymmärtää se, että se ei riitä, että se nyt vaan niin hetken silmän räpäyksessä muutas itsesi. Vastaavasti tämmöinen toinen hyvin yleinen erilaisissa kulttuureissa ilmenevä katumusharjoitus on hyvin paastoaminen ja sitä voi tietysti ajatella, että no mitä ihme hyötyä tämän paastoamisesta on, miten se voi auttaa katumusta, mutta ei ole siitä kauheasti kokemusta, mutta silloin tällöin kun vähän paastoa, niin huomaa kyllä nopeasti semmoisen tietyn kokemuksen, tulee tavallaan kouriin tuntuva kokemus siitä omasta pienuudesta ja heikkoudesta siitä, että mitä, jos vaikka jättää yhden aterian väliin, niin sitten jo iltapäivällä rupeaa kyllä tuntemaan niin paljon. Ei katumusta välttämättä, mutta sitä, se ulkoiset asiat, niin ulkoiset teot voi auttaa muistuttamaan itseä siitä semmoisesta omasta pienuudesta ja sellaisesta, että tarvitsee muiden apua, tarvitsee asioita, joita normaalisti pitää annettuina ja se voi edesauttaa sitä taas avautumista semmoiselle katumuksen lahjalle ja kääntymyksen lahjalle. Vielä ihan viimeinen ajatus tästä, että katumus on niin kuin rakkauden teko ja rakkauden motivoima teko. Raamatussa on yksi tunnettu katumuspsalmi, psalmi 51, tämä niin sanottu Daavidin katumuspsalmi, jossa on teemana tämä Daavidin oma synti. Ja sitten hänen halu saada anteeksi ja pyytää anteeksi. Ja siinä on yksi tärkeä lause tai sen ajatus, että sanoo Jumalalle, että sinä et hylkää nöyrä ja särkynyttä sydäntä. Se sana särkynyttä sydäntä on kiinnostava, koska meille särkynyt sydän kuulostaa ennen kaikkea siis murheelliselta sydämeltä. Mutta se ei tarkoita pelkästään murheellista, vaan myös särjettyä sydäntä. Kirkkoisa Augustinus kommentoi sitä tässä merkityksessä, että hän soveltaa sitä, mitä me luetaan taas profeetta Hesekielistä, siitä, että Jumala haluaa antaa meille uuden sydämen, ottaa pois meidän kivisen sydämen, ja kivinen sydän ikään kuin symbolisoi tämmöistä sydäntä, joka ei osaa rakastaa. Ja haluaa ottaa pois sen kivisen sydämen ja antaa tilalle inhimillisen sydämen, eli sydämen, joka osaa rakastaa. No millaista sitten on hyvä katumus? Juha tässä alustuksessa jo ilmaisi tärkeitä ajatuksia siihen liittyen. Mulla on ihan vain kaksi lyhyttä ajatusta siihen liittyen. Yksi kriteeri katumukselle tietenkin on totuudellisuus. Totuus se, että se perustuu johonkin totuuteen. Erilaiset epätotuudet voi aiheuttaa katumusta, joka ei ole hedelmällistä, vaan se voi olla itse tuhosaa. Esimerkiksi just, jos on perheessä tai kotona syyllistetty tavalla, joka ei ole perustu todellisuuteen, vaan semmoiseen niin kuin sen henkilön niin kuin halveksemiseen, niin se herättää katumuksen tunteita, jotka ei ole hedelmällisiä, vaan itse tuhosia. Ja vastaavasti totuudellisuus taas, hyvä katumus lähtee siitä, että tunnistaa jonkun tosiasian, jonka ei haluaisi olevan, ja haluaisi korjata sen tosiasian. Toinen tärkeä kriteeri mun mielestä on se, että katumus suuntautuu tulevaisuuteen. Tämä on sikäli yllättävä ehkä tämä ajatus, koska yleensä mä ajatellaan, että katumus liittyy menneisyyteen. Totta kai se liittyy, sen lähteet on menneisyydessä. Mutta jotta siitä voisi tulla positiivista, sen täytyy suuntautua tulevaisuuteen. Toisaalta siihen, kuka mä itse tulen olemaan
nyt ja tulevaisuudessa, koska mä en voi muuttaa silloin, mikä mä olin ennen. Ja toisaalta, mikä mun suhde on siihen menneisyyteen jatkossa. Jos ajatellaan esimerkiksi anteeksi pyyntöä, niin siinä on kyse sen suhteen, ihmissuhteen tai myös ihmisen ja Jumalan välisen suhteen korjaamisesta. Sitä mennyttä tekoa ei saa sinänsä tekemättömäksi, mutta ratkaisevaa ei olekaan se, mitä aiemmin tapahtui, vaan mikä meidän yhteinen suhde siihen aiempaan tapahtumaan. Ja tässä mielessä katumus on hirveän, kun se on hyvä ja positiivista, se on hirveän tärkeää ja vapauttavaa, koska siinä on se paradoksellinen voima, että katumus voi muuttaa mennyttä. Se voi muuttaa meidän suhdetta menneeseen aikaan ja historiaan. Miten tällaista hyvää katumusta sit voidaan edesauttaa? No, tässä mun näkökulma on enemmän sellainen just papin näkökulma tai sielunhoidon näkökulma, ja siihen varmaan keskustelussa voidaan palata, mutta kaksi pääajatusta. Ensimmäinen on puhuminen. Tämä on tietysti hyvin tämmöinen katolinen ajatus, ja mä olen, että Suomessa on hyvin tärkeä, koska meillä on sellainen kulttuuri, että ehkä usein koetaan, että no, ei pidä puhua liikaa asioista tai... Ja meidän perinteessä tässä korostetaan esimerkiksi sitä niin kuin ääneen lausuttua ripittäytymistä ja sitä, että asioista puhutaan ja sanotaan ääneen. Ja tämä liittyy mun mielestä hyvin vahvasti siihen totuusaspektiin, eli siihen, että me sillä, että me puhutaan asioista ääneen jollekin toiselle ihmiselle, niin me tavallaan kouriin tuntuvammin hyväksytään se todellisuus ja otetaan vastuu siitä. On siitä lukuisia omia kokemuksia, en rupea tässä julkisesti ripittäytymään, mutta siitä, miten vapauttavaa se on, kun joskus saa sanottua ääneen jonkun asian, joka vaivaa. Ja yksinkertaisesti se, että sen pukee sanoiksi, niin yhtäkkiä saakin, että se taakka lähtee harteilta, että ei se nyt niin paha juttu ollutkaan, mutta kun se pyörii pään sisällä, niin sitten siitä voi tulla sellainen lumipallo. Ja tässä puhumisen mielessä taas mä oikeastaan komppaan Juha siinä, että anteeksi sanon ja anteeksi pyynnön voima on kyllä valtava, ja sitä ei voi liikaa kannustaa siihen, että me erilaisissa arkisissa tilanteissa ja läheisten ihmisten kanssa pyydettäisiin paljon anteeksi pienistä asioista. Meillä on valitettavasti helposti sellainen taipumus ajatella, että anteeksi pyytäminen on asiallista vain silloin, kun on tehnyt jotain tosi pahaa. Mutta itse asiassa, erityisesti kun puhutaan läheisistä ihmissuhteista, niin kuin aviopuolisot tai läheiset ystävät tai lapset ja vanhemmat, niin usein pienetkin asiat voi jäädä hiertämään, koska kyse on rakkaasta ihmisestä. Ja se on molemmin puolin hirveän vapauttavaa, että sen vaan saa pyydä, että anteeksi, että olin myöhässä, että anteeksi, että puhuin sulle niin kuin epäkohteliaasti tai näin. Ja se on todella, todella vapauttava ja positiivista. Ja tavallaan siinä on semmoinen paradoksi, että kun tottuu siihen, että pyytää anteeksi monia pieniä asioita, niin silloin myös isoja asioita on paljon helpompi pyytää anteeksi, koska siinä on tietty tottumus, että se nyt ei ole niin ihmeellistä, että sanoo ne asiat ääneen. Ja lyhyesti se toinen ajatus tähän, että miten voidaan edesauttaa hyvää katumusta, niin siihen liittyy oleellisesti tämä toivon aspekti, eli se, että on jonkunlainen usko siihen, että muutos on mahdollista, mutta ei pelkästään muutos, vaan myös se niin kuin anteeksi annon mahdollisuus, että meillä on tietty niin kuin perusvakaumus siitä, että ne ihmiset, jotka on meille tärkeitä, että he hyväksyy meidät sellaisena kuin me ollaan, myös vaikka meillä on erilaisia heikkouksia. Eli tietysti semmoinen kuin laupeuden kokemus muilta. Ja mä luulen, että siinä me voidaan hirveän paljon tehdä muille hyvää sillä, että me pyritään osoittamaan laupeutta, ymmärtäväisyyttä sanoin ja elein monenlaisissa arkisissa tilanteissa. Että se on hyvin semmoista inhimillistävää, ja siinä on tämä paradoksi, että niin kuin syyllistäminen ei auta todellista katumusta, niin sen sijaan ymmärtäväisyyden osoittaminen mun mielestä auttaa sitä, että silloin kun me kadutaan, että se kanavoituu positiivisesti. Kiitos. Eiköhän tämä riitä mun osalta alustukseksi. Nyt voidaan varmaan mennä keskusteluun. Kiitoksia.